niin, huomenta vaan Konekanavalta ja tänään ollaan tosiaan 604 kimpussa. Tässä on meidän vanha 604 metsäyksiköllä varustettu, eli tarkoittaa sitä, että tässä on käsiä pois päältä. Tässä on patun kuormaa ja kiinni noissa vetovartissa ja sitten on patun kärri. Tässä myöskin katsotaan tosta. Katsotaan kohta niin vähän tarkemmin tämän koneen speksiä, mitä tästä löytyy. Tosiaan eilen laitoin tähän uuden akun. Vanha akku oli, veikkaa, että viime talvena kun tällä ajettiin niin vähän, niin se otti itteensä ja sippasi siinä ja eihän se ottanut virtaa enää vastaan yhtään, vaikka sille teki mitään. Uusi akku tuolta Riihimäen Valtralta ja autopuolelta ja sehän lähti heti käyntiin. No, pieni juttu, vähän piti ilmata pumppukupeesta. Ylimääräiset ilmat pois ja sen jälkeen se lähti toimimaan oikein mukavasti. Sitten meidän käydä tuolta pellolta nostaa toi. Otas tuolla katsoa, saadaanko toi häkki nousemaan ruokin häkki. Meillä ei enää kuulin tässä aamulla, että ei ole lehmät enää ulkona. Kaikki otettu pois nyt. Vietiin jo sisällä. Joo. Anna se aina tietysti, kun tämmöstä vanhaa konetta käyttää, niin tässä on omat miksinsä. Että valoja ei tarvitse. Ainakin itse tykkään tästä kyllä, että on varsin mukava kone. Jäädäänkö me kiinni tuonne liejuun? Herran jästäskö on ollut vähän löllyä. No, kohtahan se nähdään, miten meille käy. Istutaanko me tässä vai? Miten meille käy? No niin. Katsotaan. Täällä on lipstaakki tossa noin. Eli tässä on ensinnäkin jatkuva neliveto. Tää on laitettu täältä kiinni niin, että meillä on koko ajan neliveto päällä. Teknisistä syistä. Tässä on vipu, millä hallitaan sitten hydrauliikkapuolta, eli voi valita, että nouseeko nostolaite vai toimiiko kuorma. Niin nyt uppoo kyllä tukijalat ihan jaskaa, mutta se on sellaista. Niin levy tosta noin ja käännetään tuo tonne ja näistä vivuista saadaan tukijalat päälle. Tukijalat päälle sitten ja katsotaan vähän, että olisiko siinä hyvää. Sitten tää vähän kuormaille kaasua. Ei se nyt paljon tarvii. Pysyisköhän tuossa. Sitten meidän pitäisi ruveta hämmentelemään tuota. Tässähän toi taitto ensin. Tuolta noinikkaasti. Sitten näin ja räväkät on liikkeet kyllä kuormaissa. Atu 505 on tässä tää kuormaaja ja koorallekin oma vipu tuosta. Noin, ei muuta kuin siihen ja puristetaan kiinni. Ai ja sitten ei muuta kuin nostetaan. Niinhän se nousee. Niinhän se nousee. Siitä ei mitään hätää.
kuuluva asento tai uiva asento, kun näistä työntää tonne eteen. Mutta mä en nyt laita sitä siihen, kun mä en näe kunnolla, että mistä se roppaa kiinni. Niin tehdään noin ja tietysti tukijalat pitää muistaa nostaa. Ja toinenhan tässä on sitten se, että nostolaite pitää kyllä nostaa ylös, koska muuta se ottaa tohon. Tässä on toi. Se ottaa muuten noihin letkuihin kiinni. Ops. Ja mihin ottaa tuo? Perkillä tuo nostolaite. Niin se ottaa tohon aisaohjaukseen muuten kiinni tuo. Jos ei muista tehdä. Se on sellainen. Kiristelin jarruja tästä traktorista ja ei oikein tuntunut, että pysähtyy, mutta se on vaan vähän silleen huono, kun ei pysty oikein säätää kunnolla, kun pitäisi jotenkin perään nostaa ylös. Irrottaa sitten koko kuormaa ja tosta, vaikka kyllähän tän tästä aika näppärästi irti kyllä saa. No joo, kokeillaanpas tosta sitten, että miten nousee pöly. Ei se laske, kun se on kiinni tuollakin jotenkin. Näin. Nyt se on niinku nostolaitteen varassa. Pitää laskea tähän nostolaitetta ja sen jälkeen sitten jalat käsikaasua kehiin. Ei oo mikään hirveä. Mä saan laitettua sitä, ei ole niinku älyttömän hyvä. Sekin mielestä. Mutta nopea aukko Teslaan. Vähän on tämmöstä riippumista ja juuri joka suuntaan. Joka suuntaan. Kyllä se
siellä on. Tuo tukijalkahomma on kyllä mielenkiintoinen. Se ei niinku sitten, että nyt jos laittaa ton sitten takas nostolaitteelle, niin silloinhan meillä ei toimi mikään kuorma-ajo. Tuo on oltava noin. Antaako se nostolaite sitten periksi tässä tukijalkahommassa, että se niinku kallistaa läpi siellä? Ei, kyllä se vaan antaa vähän periksi tuo tukijalka. No anyways. Tällä on ajeltava vähän varovaisemmin ja nostettava tukkia sinne maltillisesti. Ei oo hätäisen kerran kuormaa ja tänäänkin. Katsotaan. Täällä on niinku kuorma tulee pystyyn. Vähän sen pistettyy. Ehkä vähän tukevammin oltua. Kyllä sen sinne tukin paikoilleen saa. Ihan tiukalle ja noin. Varmaan vähän aiheuttaa ongelmia tässä just tuo nostolaitteen ja tämän yhdistelmä, että välillä pitää nostaa ylös ja nyt se menee niinku liian ylös. Tää ei oo hyvä. Tää nostaa vähän niinku itsestään. Se on ehkä tässä se on ongelma. No. Sitten saisi tukkia. Silloinhan sen pitäisi olla siinä. Joo, ei se kuljetusasennus onnistu, kun tässä on se, että ottaa kiinni tuon lasiikin ottaa tuon. Tää on kyllä kieltämättä. Niin. Katsotaanpa sitten miten tuo taitetaan toi kuorma jo tonne ylös. Että
täälläkin tuo oiva kelluva asento, niin me ainakaan sitä saa toimimaan sillä lailla, niin se pitäisi toimia. Jotenkin ei onnistu se kyllä sen laittaminen siihen ei millään. Kannen taas laittua tästä. Aika lailla siinä. Se on sillä aika lailla siinä. Ihan varsin näppärä kuormaa ja toki mitä enemmän painoa yrittää tuolta, kun tässä niinku teho on, mitä enemmän painoa yrittää nostaa, niin rupeaa vähän tukialat siellä heittelemään. Muuten varsin näpsäkkä laitos kaiken kaikkiaan, että varsin mukava kone. Kyllä. Joo. Eikä siinä, ruvetaan kohta viemään konetta talliin ja kattelemaan sitten vähän muita hommia. Olisi toki mielenkiintoista lähteä tälläkin vaikka polttopuurankaa hakemaan metsistä. Et siihen hommaan tää on aika passeli. Että just sellaista pienen puun nostelua ja siirtämistä. Niin uskoisin, että soveltuu tosi hyvin ja sitten vielä se, että on ketterä traktori kyseessä. Kyllä toimii siinä hommassa. Niin ei siinä sen kummempaa. Jatketaan. Kiitos taas kanavan seuraamisesta.